mukava, että päästään kyllä päästä aloittamaan. Ja ei sillä kelillä sinänsä se on niin kuin, luonnollista molemmille savaa. Toivottavasti kenttä pysyy vaan puhtana. Se on varmaan se ainoa, mitä tässä voi tapahtua. Mutta muutenhan tämmöinen on niin kuin, sillä tavalla tosi hyväkin, että kenttä on nyt liukas ja pallo liikkuu. Se sopii kyllä meille, että pallo liikkuu nopeasti. Ja tässä on niin kuin, sillä tavalla hyvä, että on olosuhteet kyllä aloittaa. Toivotaan, että ei tosiaan niin kuin, sit huomiseksi sinänsä haittaa tuo, että peli jouduttaisiin niin kuin siirtämään, että päästäisiin tässä pelaamaan. Ilves on nyt sarja-avauksessa vastassa ja sielläkin joittain sinullekin tuttuja pelaajia ja muulle joukkoille tuttuja pelaajia. Minkälainen joukkue nyt vastaan asettuu? Ilvestä on jopa ehkä ennakoitu parhaasta tapauksessa sarjan mustaksi hevoseksi. Joo, se on niin kuin ainakin ulospäin näyttää ja he haluaa näyttää semmoiselta niin kuin aktiiviselta ja aggressiiviselta, semmoiselta niin kuin aika fressiltä joukkueelta. Että se on niin kuin, se ilme on semmoinen tosi positiivinen ja energinen. Mutta sen taakse asettuu sitten, että mihin se riittää ja miten he pystyvät, niin jos he puolustavat vaikka tosi aggressiivisesti eteenpäin, pystyykö he puolustamaan sitä, mitä selän takana tapahtuu. Ja sitten taas toisaalta, että miten he pystyvät siinä omassa pallossa pelaamissa onnistumaan. Että jos se on niin kuin liian suoraviivasta ja siinä menettää sen kontrollin, niin sitten se paine myös sinne omaan boksiin saattaa kasvaa. Ja sitten, että onko se heidän vahvuus, niin ei ehkä välttämättä, mutta niin kuin se yleisilme heillä on kyllä, mitä on tuossa nähnyt, niin tosi semmoinen positiivinen ja energinen. Ja he tulevat varmasti tänne niin kuin täynnä intoa ja haluavat meitä haavoittaa ja lähtee varmaan niin kuin prässäämäänkin. Teillä viimeiset valmistavat ottelut, voi sanoa, että meni jopa erinomaisesti. Pelasitte KuPSin juniorita vastaan ja B-pojista komeat voidot, jotka ei myöskään ihan joka vuotista tai joka päivästä ole ollut. Niin miten kuvailisit joukkueen tilaa tällä hetkellä? Joo, ne pelit oikeastaan, siis pelien kautta lähtee sitä kuvaamaan, niin se on semmoinen aika, siis tosi hyvä, että monesti nuo pelit osoittaa sen sillä tavalla haavoittuvuuden, että poikia vasta se rakenne hajoaa ja ei oikeastaan missään vaiheessa. Me pystyttiin, ei pelkästään ottaa tulos, vaan pystyttiin niin kuin kontrolloimaan niitä pelitapahtumia ja luomaan jatkuvasti niin kuin maalintekouhkoja. Toisaalta meidän boksi sillä tavalla aika hyvin pystyttiin puolustamaan. Että, jotenkin se niin kuin joukko näyttää tällä hetkellä siltä, miltä me niin kuin halutaan että se tässä vaiheessa näyttää. Sitten totta kai niin kuin joka peliin, niin joka viikko sitä pyritään sitä pelaamista kehittämään, mutta niin kuin tällä hetkellä mä oon tosi tyytyväinen ja luottavainen siihen, että miltä se meidän pelaaminen ja nuo pelaajat on näyttänyt.